Terve vaan! Tänään puhutaan siitä, että mikä on yleisin syy sille, että salitreenaajalle tulee kipua tänne kyynärpään takapuolelle. Mikäli tällaiset aiheet kiinnostaa sua, niin muistapa sitten pistää se mun kanavan tilausnappi pohjaan. Ojentajajänne itsessään, eli tämä meidän jänne täällä näin, mikä kiinnittää meidän ojentajan tänne kyynärpäähän, niin se on itsessään todella vahvaa tekoa. Se on oikein niin kuin harvinaisen vahva verrattuna siihen lihakseen, missä se on kiinni. Sen takia sitä on tosi vaikea saada poikki, tosin se on mahdollista. Esimerkiksi Alla Jokinenhan sai sen menemään poikki tai irtoamaan luusta, kun hän yritti lukita 200 kilon dippiä. Eli se on mahdollista. Ja sitten kans joissain tilanteissa on mahdollista, että se menee pienestäkin voimasta poikki, ihan niin kuin älyttömän pienestäkin voimasta, jos se on oikein ärtynyt. Mutta normaalisti yleensä se on tosi kestävä, mutta sillä on kuitenkin aikamoinen heikkous siellä kyynärpäässä, mikä saattaa aiheuttaa sen, että se itsessään tulehtuu, tai ainakin muut kudokset sillä alueella tulehtuu sillä tavalla, että kun ojentajaa jännittää, niin me tunnetaan kipua täällä. Katsotaan, että mistä tämä johtuu. Jos ajatellaan kroppaa yleisesti, niin yleensä jos meillä on joku tällainen kohta, tämmöinen kohta meidän kropassa, että meillä on nivel, joka on taittuneena, oli se sitten rannenivel tai sulla on polvikoukussa tai jotain, niin kun sulla on tällainen tilanne, niin semmoinen lihas, mikä on tällä puolella, mihin tämä luu kääntyy, niin kuin esimerkiksi vaikka takareisi, kun sä laitat polvea koukkuun, niin se on tämmöisellä aika hyvällä turvallisella puolella täällä. Sillä ei ole mitään erityistä rakenteellista ongelmaa siinä hommassa. Mutta sitten tämä lihas, mikä on täällä toisella puolella, mistä tämä luu kääntyy pois, niin tällä on aina erityishaaste. Sen takia, että kun tämä lihas supistuu ja yrittää suoristaa tätä luuta kautta tätä kehonosaa, se supistuu ja tekee vetoa tuonne, niin silloin, koska tässä on tällainen kulma, niin tämä ottaa tämä lihas ja sen täällä oleva jänne, niin ne painuu tänne nivelen rakenteita vasten. Tänne tulee kova paine. Ja sitten kun tämä luu lähtee suoristumaan tästä näin, niin se siinä paineen kanssa hiertyy tänne niveleen, se jänne kautta se lihas. Sen takia kropassa, niissä kohdissa, missä meillä on tällainen ongelma, niin niihin kohtiin on rakentunut erikoisrakenteita, jotka estää sen, että tämä hiertyminen ei aiheuta sitä, että täällä nivelessä jokin menisi rikki, tai että tämä jänne tässä tai lihas ei menisi rikki. Esimerkiksi kun me koukistetaan meidän rannetta ja sitten me yritetään ojentaa sitä, niin nämä ranteen ojentajat, niin ne yrittää painoa tänne ranteen rakenteita vasten, joten sen takia ranteessa on jännetupet, jotka on superliukkaita ja kestäviä, ja ne estää sen, että täällä ei sitten pääse tapahtumaan mitään damagea tämän johdosta. Polvessa meillä on täällä lumpio. Tämä on nyt väärässä kohdassa tässä mallissa, koska se lumpio on tässä kohdassa normaalisti, kun jalka on suorana. Ja sitten kun jalka menee koukkuun, niin se lumpio siirtyy tänne näin, tänne eteen, justiinsa sinne kohtaan, missä on pahimmat paineet. Ja sitten kun me yritetään ojentaa meidän jalkaa tuolta koukusta, niin sitten kun meidän etureiden jänne yrittää painua tänne näin, niin sitten se lumpio just siinä pahimman paineen kohdassa ja estää, että se jänne itsessään ei ota sitä damagea. Ja kyynärpäässä tämä asia on ratkaistu niin, että täällä kun on tämä meidän forkku kautta kyynärvarsi, tässä on meidän olkavarsi, niin täältä forkusta tulee tämmöinen luinen jatkopala, ja kun meidän ojentajalihas on täällä näin, niin sen jänne kiinnittyy tähän jatkopalan päähän, ja koska tämä jatkopala on niin pitkä, niin se pitää sen
jänteen irti täältä rakenteista, ellei tätä laiteta aivan törkeän koukkuun tätä kyynärpäätä, jolloin tämä saattaa kääntyä just ja just niin paljon, että se jänne ottaa kiinni tänne luurakenteeseen. Mutta hetkinen, tämäpä ei taidakaan olla ihmisen kyynärpää. Tämä on itse asiassa kissan kyynärpää. Tässä on ihmisen kyynärpää. Kuten huomaatte, niin ihmiseltä tämä jatkopala puuttuu. Tämä jatkopala, niin tämä tosiaan löytyy mun mielestä kaikilta 4 raajalla meneviltä nisäkkäiltä. En ole täysin varma siitä, mutta se on mun käsitys. Syy sille, että minkä takia tämä jatkopala puuttuu ihmiseltä, on todennäköisesti se, että kun me ollaan noustu 2 jalalle, niin meille on tullut enää niin harvoin tarvetta käyttää suuria voimia ojentajasta silleen, että meillä on kovassa kulmassa tämä meidän kyynärnivel, että todennäköisesti luonnonvalinnan seurauksena se on sitten tippunut sieltä pois. Koska luonnonvalinnassa, jos jokin kudos on sellainen, että se kuluttaa kaloreita, mutta siitä ei ole suurta hyötyä selviytymiseen, niin sitten se yleensä kutistuu tai katoaa pois. Ja näin on todennäköisesti käynyt täällä näin. Mutta sitten muutama miljoona vuotta sen jälkeen, kun tämä on lähtenyt pois täältä, niin ihmiset keksivät sitten salitreenin, missä tätä olisikin tarvittu, mutta sitäpä ei enää sieltä löydy. Eli siis, kun ihminen laittaa kyynärnivelen koukkuun, niin suurin piirtein tuossa 90 asteen kulmassa käy sillä tavalla, että ojentajajänne, kun se on kiinnittynyt tänne, niin se rupeaa ottamaan kiinni tänne olkaluun, tänne alapäähän, tänne kohtaan. Ja se sitten aiheuttaa ongelmia. Eli siis ihmisellä, kun on tuo yläraaja suorana, niin silloin meidän ojentajan jänne, joka lähtee täältä näin, niin se on irti tästä luusta tässä. Mutta sitten kun me lähdetään viemään koukkuun tätä näin, niin tuossa noin 90 asteen kohdilla käy sillä tavalla, että se rupeaa nappaamaan kiinni tänne näin se jänne. Ja mitä enemmän me viedään tätä kulmaan, niin sitä pahemmin se osuu tänne näin. Varsinkin tämmöisillä tosi kovilla kulmilla, niin se ottaa aika kovasti tänne kiinni. Sitten vielä, kuten huomaatte, niin se ei ota minkä tahansa laisiin rakenteisiin kiinni, vaan se ojentajajänne, vaan kun tänne tulee tämä kova kulma, niin täältä paljastuu 2 tällaista terävää kohtaa täällä olkaluussa. Eli tässä kun meillä on tällainen nivelkuoppa, niin sen nivelkuopan reunat nousee tällä tavalla ylös ja ne muodostaa 2 tällaista terävää kohtaa. Tämä ulkopuolella oleva terävä kohta on sellainen, että se on ehkä pikkasen pahempi, koska se törröttää pahemmin ylös. Ojentajajänne itsessään on sellainen jytky, että se saattaisi kestääkin tuon hiertämisen itsessään. Mutta ongelma on se, että täällä kyynärnivelessä, niin täällä on tällainen pussi. Ja se pussi siis menee täällä ympäri tätä kyynärpäätä täällä näin. Ja se esimerkiksi pitää näitä luita täällä oikealla paikallaan ja pitää täällä nivelnesteet tuolla nivelen sisällä, että siellä on vähän liukasteainetta. Ja tämä pussi, niin tämä on kohtuullisen heikkoa tavaraa, ainakin verrattuna tuohon jänteeseen. Ja kun me siis koukistetaan tämä meidän yläraaja, niin silloin se pussi itsessään on tuossa kohdassa, missä se paine sitten tapahtuu, ja se meidän ojentajajänne painaa sitä pussia tuolla alla oleviin näihin teräviin kohtiin. Kun tämä pussi hiertyy sillä tavalla, niin siihen tulee pieniä vaurioita tänne näin, ja sitten ne vauriot aiheuttaa sen, että sinne tulee tulehdusreaktio. Se tulehdusreaktio voi levitä tuonne nivelen sisään ja aiheuttaa siellä kyynärpään nivelrikkoa, ja sitten se kanssa voi levitä sieltä ulospäin tänne ojentajan jänteeseen ja aiheuttaa sen, että sitten meillä on tämä jännekin kipeänä täällä takapuolella. Mun mielestä siis suurin tekijä siinä, että mistä kyynärpää ärsytys johtuu täällä takana,
on se, että me tehdään liikkeitä, missä meillä tulee kova nivelkulma tuonne kyynärniveleen ja sitten meillä on tässä kova vastus käytössä. Tässä saattaisi nopeasti sitten ajatella, että okei, ratkaisu on sitten se, että ei tehdä sitten sellaisia liikkeitä, missä tulee näin kovat nivelkulmat, että jätetään vaikka ojennukset vaan vajaaksi ja kaikki tuommoiset ojentajaliikkeet vajaaksi, mutta ongelma siinä on se, että on sellaisia osia meidän ojentajassa, semmoisia sarkomeereja, mitkä kasvaa vaan silloin, kun me treenataan näillä nivelkulmilla. Joten jos me halutaan kasvattaa maksimaalisen isot ojentajat, niin me ei vaan voida tehdä pelkästään vajaita liikkeitä. No, mitä sitten kannattaisi tehdä? No, ensinnäkin niin se ei ole ainoa tekijä, se nivelkulma, siinä kyynärpään ärsytyksessä. Esimerkiksi jollakin ihmisillä punnerusliikkeet on sellaisia, vai joku kapea penkki, että ne voi niissä mennä koviin nivelkulmiin, ja se ei ärsytä yhtään sitä kyynärpäätä. Se voi johtua esimerkiksi siitä, että kun me tehdään punnerusliikettä, niin silloin se tanko, niin se painaa tuota meidän forkkua tonne taaksepäin suhteessa meidän olkavarteen, jolloin tänne tulee pikkasen enemmän tilaa. Se saattaa olla syy sille. Ja kun tehdään vaikka ihan suoria ojennuksia, eristysliikkeitä, niin useimmilla ihmisillä on silleen, että ne kestää sen kovan nivelkulman paremmin, jos se voima vie sitä kättä tuonne ulospäin. Mikä tarkoittaa sitä, että jos sä vaikka teet ojennuksia, sä teet jollain yhdellä kädellä, niin sitten se vaijeri tulee tuolta ulkoa päin ja sä teet siitä. Tai sitten se mennään sitä, että se vaijeri tulee tuolta ylhäältä päin, mutta sulla on kyynärpää tuolla sivulla. Useimmat kyynärpäät kestää paremmin tuota kuin sitä, jos meillä on kyynärpää suoraan tässä kyljen vieressä ja se voima vie suoraan ylöspäin. Todennäköisesti sen takia, että kun me tehdään tällä tavalla, niin sitten se paine siellä ojentajajänteessä todennäköisesti keskittyy enemmän sinne ulkosyrjälle, jossa on se ehkä pikkasen anatomisesti pahempi kohta. Mutta nämä vaihtelee hirveästi eri ihmisten välillä. Joillakin ne menee ihan päinvastoin kuin toisilla. Sen takia mä etsisin ne itselle parhaat liikkeet, mitkä aiheuttaa vähiten ärsytystä kyynärpäähän. Ja sitten, jos ei pysty löytämään jotain vaikka 5 semmoista eri liikettä, tai ainakin jotain 2-3, mitkä ei ärsytä sitä kyynärpäätä noilla kovilla kulmilla, niin sitten mä tekisin niin, että okei, mä ottaisin sinne ohjelmaan sitten mukaan myös niitä liikkeitä, jotka aiheuttaa ton ärsytystä, mutta mä suunnittelisin mun treenit niin, että mä tekisin sitä esimerkiksi jonkun kuukauden ja sitten jättäisin sen pois pitkäksi aikaa, että mä antaisin, että mä kroonisesti aina vaan tekisin ärsytystä tänne, vaan mä antaisin sitten sen rakenteiden siellä parantua ja sitten ehkä 2 kuukauden päästä taas pitäisin kuukauden jaksoja tälleen. Eli tässä ei pysty niinku olkapäässä on helppo sanoa, että älä tee tällä tavalla, niin se ei ärsynny. Mutta kyynärpäässä niin tässä pitää miettiä vähän enemmän. Mutta katsotaan liike-esimerkkejä sitten, kun mä teen kyynärpään demonstraatiojakson salilla. Kiitos kun katsoit videon. Ensi videolla katsotaan vähän, että mikä aiheuttaa sitten täällä hauiksen puolella ärsytyksen. Siihen asti se on moikka moi!